Sí, tú eres la magia. Yrittäisi kuvata Brunsu. Sanoitko se Brunsu? Excuse me. Niin ja Pipsa haluaa vaan leikkiä. Pallo. Leikki. Uusinta yritys. Tervetuloa uuden videon pariin. Niin. Tulin justiin kotiin, käytin koirat ja nyt mä tulin tänne sänkyyn makaamaan. Mä oon siis nyt yksin koirien kanssa, koska Juho lähti Jyväskylään sen äidin luokse. Tai sen perheen luokse, ne pitää semmoset pikkujoulut. Mä olisin halunnut mennä myöskin mukaan, mutta mä oon koulun takia joutunut ottaa aika paljon töistä vapaata, niin sen takia sitten en päässyt nyt mukaan, koska en olisi saanut vapaaksi. Toki mä olisin voinut käyttää lomapäiviä. Jos olisi ajoissa tajunnut taas, mutta kun ei osannut ajatella. Mut joo, paljon on tapahtunut muutoksia sitten viime videon, mikä on luultavasti Kreikan reissu, mistä nyt on yli 2 vuotta aikaa. Tai joo, joka tapauksessa ihan sikana aikaa. Niin nyt mä ajattelin, mä teen YouTubeen comebackin ja rupean kuvaamaan vähän useammin vlogeja ja videoita. Niin. Onpa jotenkin outoa kuvata. Joka tapauksessa, tervetuloa nyt sitten uuteen videoon. Mä en tiedä yhtään mitä mä aion tehdä tai teenkö yhtään mitään, mutta kuvaanpa kuitenkin. Ihan sitten vaikka näistä tylsistä päivistä. Koulujuttujahan mun pitäisi tehdä, mutta ei yhtään jaksa, se ei voisi vähempää kiinnostaa. Otin jääkaapista vähän sosasolaa ja sitten nyt mä hyppään sitten koulujuttujen kimppuun. Mä tosiaan opiskelen tällä hetkellä merkonomiksi, mutta mä höpöttelen tämän hetkisestä elämäntilanteesta vähän myöhemmin lisää. Mutta nyt mä hyppään näiden koulujuttujen kimppuun. Mä ostin meille syksyllä tämmösen robottiimurin, mikä myöskin moppaa. Ja tää on kyllä ollut siis ehkä paras ostos pitkään aikaa. Ja tää ei suu kallis. Siellä se hyrrä jossain. Meillä on myöskin tulossa uusi sohva ensi viikolla. Varmasti seuraavalla vlogilla näkyy se. Sekä uudet ruokapöydän tuolit. Nämä harmaat on ollut meillä tosi monta vuotta. Nämä oli mun ensimmäiset oikeastaan, mitä mä ostin. Niin ne on tulossa, mutta niiden toimitusaika oli muistaakseni joku 50 viikkoa. Että ne kestää vielä aika monta kuukautta. Joo, mutta nyt mä jatkan noita. Nyt mä sain koulutehtävät tehtyä, mitä mä tänään meinaan tehdä. Ja mä oon vähän miettinyt, että pitäisikö mun ostaa ihan kamera. Mä oon katsonut tämmöstä kameraa. Tää oli joku tämmönen DJI Osmo Pocket 3 videokamera. Mä katsoin, että tää oli saanut hyvät arvostelut ja näytti ihan järkevältä. Mutta en tiedä. Ehkä mä ensin kuvaan ihan vaan puhelimella muutaman videon ja katsoin, että mihin tää tästä lähtee. Mutta toisaalta tää menisi kyllä ihan peruskäytössäkin. Mä aika paljon kuvailen, niin sillä voisi olla ihan niin kuin hyväkin. Mä tilasin tuossa Black Fridayna Kaija Cosmeticsilta vähän meikkejä testiin. Ja mä teinkin TikTokin jo videon siitä. Pipi please! Mutta se video, mä testasin siinä siis kaikkia tuotteita, mitä mä ostin. Mä voin nyt tänne YouTube-puolelle esitellä myös ihan perus siis concealerin. BB-stickin. Tää on musta tosi kiva, kun tää on niinku tämmönen, tässä on niinku mangeetti, millä tää niinku menee kiinni. Mistä tää tulee täältä tälleen ulos. Tää oli ihan tosi käpsy. Mulla oli siis tää kesällä jo käytössä. Mä rakastin sitä ja kaikki. Kenet mä meikkasin kesällä, niin rakastu myöskin tähän tuotteeseen, koska tää on niin helppokäyttöinen. Sitten se, mistä mä olin kaikista eniten innoissani, eli nämä Kaijan Dewy Dropsit. Ja sitten tämmönen mekin sutissivelin juttu.
Mä ajattelin nyt ekana laittaa tätä concealeria. Ja ihan siis mä laitan sen tänne pohjalle ja sitten ton Dewy Dropsin päälle. Ja katsotaan sitten, millainen lopputulos tulee. Millainen sotamaalaus. Väliupdate on se, että melkoinen sotamaalaus, mutta trust the process, sieltä tulee nyt näiden vuoro. Tältä tää nyt näyttää, ihan super, ihan on glowy. Rakastan. Mä ehkä vähän innostuin ton concealerin kanssa, taas voin laittaa ihan, se oli tosi pigmentistä, niin ihan vaan siis tänne ja noin enää vielä ja that's it. Et mä aikaan aikuvaaleista. Mut joo, käydään katsomaan päivävalossa. Siis mun mielestä sävymatchi näyttää ihan tosi hyvälle, niinku kun vertaa vaikka kaulaihoa ja sit naamaa. Ja sitten tää ei ole ollenkaan niin glowy tälleen päivävalossa kuin tuolla vessavalossa. Siis musta ihan superkivan näköinen. Hei wow! Yksinään tänne tähän superkivalle. Ihanaa. Tämä tuote Chef's Kiss, mutta myöskin tämä Sivellin Chef's Kiss. Aivan loistavaa. Excuse me, Señor Nunu. Elämäni missään tule. Ile tulee vesi. Mä tuossa hetken pelailin Minecraftia ja Fortnitea ja kaikkea mahdollista. Nyt mä muistin, että mulla on täällä appelsiinimutakakkua jäljellä, joten nyt mä rupean katsoa jotain sarjaa ja syön mun appelsiinimutakakkua. Niin se on niin koukuttava, että mun tekisi mieli vaan katsoa sitä niin kuin yötä päivää. Ja se syy ehkä, miksi se on niin koukuttava, on se, että mä oon... Nyt on pakko myöntää, että mä olen koittanut kuvata tätä klippiä nyt 3 kertaa. Jos tää nyt menisi purkkiin silleen niin kuin suht sujuvasti. Koska mulla on niin paljon asiaa, että mä en niin kuin kerkeä järkeistää näitä. Mutta nyt mä oon vähän harjoitellut, joten nyt tää menee silleen strömsössä. Eli mä lupasin puhua teille vähän niin kuin, tämmöisestä elämänmuutoksista, mitä nyt viimeisten vuosien varrella ollut. Aloitan isoimmista. Me ollaan muutettu. Me ei asuta enää Helsingin keskustassa, vaan me ostaan Vantaalla. Ja se oli kyllä oikeastaan siis paras päätös hetkeen. Meillä on paljon isompi asunto ja saman verran vuokra, niin tää on ollut ihan superkiva. Ja lisäksi meillä on niinku autopaikka suoraan silleen, että pääsee hissillä niinku alas kellariin ja sitten siellä on parkkihalli, missä on sitten auto ihan parasta. Sitten meillä on uusi autokin, tai siis ei se enää uusi ole, mutta vuosi sitten ostettiin niinku uudempi. Ja sitten 3. iso muutos on se, että meillä on nykyään 2 koiraa, mitkä tässä videolla on varmasti näkynytkin. Eli Bibi ja Bruno. Ne on molemmat samalta kasvattajalta. Sama isä, sama äiti, eli täyssisarukset, mutta eri vuosimallia. Eli Bruno on Bibiä 2 vuotta vanhempi. Siinä on ehkä semmoiset isoimmat niin kuin tämän hetken muutokset. Ja sitten tulevaisuuden suunnitelmia olisi muuttaa Jyväskylään. Me ollaan sitä pohdittu tässä, koska meillä asuu tuttuja siellä. Ja meitä ei oikeastaan pidättele mikään täällä, niin siksi ollaan mietitty, että Jyväskylä voisi olla semmoinen paikka, mihin muuttaa, koska siellä on myöskin tosi edullista, mikä on myös plussaa. Ja sitten kun siellä on, niin kun, on jo kavereita, niin sitten pääsee lähemmäksi heitä. Ja myöskin siellä on yliopisto, koska mä haluaisin siis yliopistoon opiskelemaan kauppatieteitä, eli ekonomiksi, ja mulla on siis 2 vaihtoehtoa. Mähän olen siis aloittanut mun peruskoulun jälkeen lukiossa, ja
Sitten mä opiskelin pari vuotta lukiossa ja mulla olisi alkanut kirjoitukset sitten, mutta sitten työt vei mukanaan ja lukio jäi niin kuin kesken. Niin sitten mä totesin, että mä tarvin jonkun tutkinnon, niin mä vaihoin sitten merkonomiksi. Ja nyt tällä hetkellä mä opiskelen merkonomiksi, niin mulla on 2 ja mun pitäisi valmistua nyt siis keväällä. Mulla on 2 vaihtoehtoa. Joko se, että mä kuitenkin suoritan sen lukion, kirjoitan itteni ylioppilaaksi ja haen suoraan niin kuin papereilla. Tai toinen vaihtoehto on se, että mä luen pääsykokeisiin ja sitten menen pääsykokeella sisään. Molemmissa on hyvät ja huonot puolet. Niin molemmissa on siis hyvät ja huonot puolensa, että toki siinä mä en ole yhtään kattonut, että minkälaisia ne pääsykokeet on ollut viimeisten vuosien aikana, niin tosi hankala sanoa. Eikä se nyt ole vielä siis tämän vuoden juttu, että varmasti niin kun mennään pari vuotta eteenpäin, että tämä kaikki sitten tulee toteutumaan. Mut joo, siinä pikkasen life updatea ja mä menen varmaan seuraavaksi käymään suihkussa. Pesen nassun. Mä en tiedä yhtään paljon kello on, mutta ei varmaan enää kauan mun täytyy mennä nukkuun, koska mun täytyy herää sitten töihin 2:50. Joo. Mulla on siis tällä hetkellä semmonen työ, missä mun työajat on ihan hirveet. Mä en siis tykkää yhtään, mutta jotain, tai siis en mä nyt jaksa vaihtaa, koska me ollaan kohta muuttamassa kuitenkin, niin siinä ei olisi mitään ideaa. Mut joo. Tämmösiä mietteitä nyt sitten tähän iltaan. Sitten olisi aika ottaa meikit pois, mutta ihan sika hyvin pysynyt. Näyttää edelleen ihan superhyvälle. Tykkään, että niin kun, tästä tuli mun lempi meikkivoide. Siis lempi. Tai okei. Nämä molemmat on mun lemppareita. Mut joo, olen rakastunut Kaija Cosmeticsiin. Ja onneksi he ei ole mikään ihan hirveän kallis brändi, vaan se on semmonen niinku keskihintainen. Mä ajattelin jatkaa tätä vlogia vielä ainakin sunnuntaille asti, niin koska mä menen käymään Hämeenlinnassa, mun pikkuveljellä on synttärit. Mä en sieltä varmaan hirveästi kuvaile mitään, mutta otanpa teidät kuitenkin mukaan. Niin pitäisi mennä käyttämään koirat. Ja mä en tiedä, mitä mä laitan päälle. Tai siis mä tiedän, mitä mä laitan päälle. Mä en tiedä, mitkä kengät mä otan, koska mä olen siis mennyt villasukilla ja släpäreillä nyt pari päivää. Ja nyt siellä on niin paljon lunta, että mä en enää pysty menemään silleen. Ja mä siis tilasin talvikengät itselleni. Mä voin laittaa johonkin tähän kuvan niistä. Mutta ne oli siis... Ne ei ollut hyvän malliset. Ne oli kivan näköiset ja ne oli kivan tuntuiset periaatteessa, mutta ne hölsky jalassa, joten mä päätin, että mä en pidä niitä. Ja ne oli kuitenkin joku 60 €, niin mä olin vaan, en pidä. Tää on jotenkin tosi niin kuin valosaa. Ei edes valot, vaan niin kuin toi taivas. Että jotenkin tää lumi vaan tekee. Että täällä on paljon valoisempaa kuin aikaisemmin. Sä mennä. Mä tajusin äsken, että mä en ole syönyt tänään oikein mitään. Mun piti tehdä tänään makrolootaa. Eli siis makaronilaatikkoa. Mut mä jotenkin se vaan jäi. Mulla ei jotenkaan ollut nälkä. Mä söin töissä siis vähän sen. No niin. Eikö mulla nyt silleen nälkä jotain niin kuin tekisi mieli vähän jotain ottaa. Mutta ei silleen nälkä. Niin mä varmaan sit huomenna teen sen makrolootan. Katsotaan. Mulla olisi kyllä smoothie tarvikkeetkin tuolla. Ja sit jos mä tekisin sen nyt, niin mulla olisi smoothie aamuksi. Pitäisikö mun tehdä se nyt? Ehkä mä teen nyt smoothie. Joo.
mä rupean painuun nukkumaan. Mä jatkan vielä tätä blogia. Ihan onko niin paljon huuli maskia, että huulet on niin kuin melkein liimautunut yhteen. Niin siis jatkan vlogia vielä huomenna ja sunnuntaina, niin palataan huomenna astialle. Hei. Pääsin justiin töistä. Kello on jotain varmaan 12 luokkaa. Ja nyt mä menen kotiin. Mun täytyy kotona tehdä koulujuttuja ensinnäkin, koska mulla on viimeinen palautuspäivä nyt maanantaina. Eli mulla on niin kun tää päivä ja huominen, mutta huominen mulla menee sitten töiden jälkeen Hämeenlinnassa, koska mun pikkuveljellä on ne syttärit. Niin se menee siellä. Niin mun täytyy nyt tänään sitten hoitaa oikeastaan kaikki koulujutut pois alta. Ja sit mun täytyy pestä pyykkiä, siivoa vähän kämppää. Ja siinäpä se ilta sitten varmaan vierähtää. Niin, mitä tuhmuksia on tehty? Mitä? Oh, kiva. On niin kiva. Kello on nyt tosiaan 2. Mä tein joku 1,5 tuntia koulujuttuja. Ja nyt mun on pakko pitää tauko. Mä en vaan niin jaksa enää, mun pää ei kestä. Robotti mun lähti päälle ja mun pitäisi ehkä laittaa pyykkin pesukone päälle kanssa. Ehkä mä käyn laittaa sen seuraavaksi päälle. Ja sitten mä otan ehkä ihan pienet päikkerit ja mä oikeesti pyrin pitämään ne pienenä, koska mun päikkerit usein venyy sitten johonkin 3-5 tuntiin. Niin ihan siis oikeasti joku 1,5 tuntia. Makaroneja ja maitoa tuolta kaupasta, niin väännän makruloota nyt sitten. Mä tajusin just, että mä unohdin keittää makaronit. No niin, nyt rupeaa valmistumaan. Nää pitää vaan saada keitettyä ja sitten tyrkätään uuniin. Ja katsokaa, mitä söpö toi huokameen muumi. Ja mä en siis oikeesti voi olla ainut, joka unohtaa aina pestä uunin. Mä en muista, milloin mä olen viimeksi pesty tää uunia. Ihan järkyttävän näköinen. Tää on varmaan oikeesti joku palaturvallisuusriski on. Mutta ei vaan oo sanoa aikaiseksi. Siellä se nyt on, ja se on siellä varmaan jonkun 40 minuuttia. Minä rupean pelaamaan. Mm. En tiedä mitä pelaa, mutta jotain rupean pelaamaan kuitenkin. Ja sit muuten mulla ei oikeastaan mitään hajua. Mä tuossa äsken editoin vähän tätä. Mihin sun? Niin editoin tätä videota, mikä nyt tulee ulos sitten luultavasti maanantaina. Ja siis mä yllätyin, että
kun mulla oli vähän semmonen fiilis itellä, että mä en oo siis saanut mitään kuvattua. Mut mulla olikin sitten yllättävän paljon matskua, niin mikä yllätti mut siis tosi positiivisesti. Mut joo, nyt mennään käyttämään kutsut. Käytin äsken koirat, pesin hamput ja laitoin naamarasvot ja nyt mä oon menossa nukkuun. Mä en voinut kuvaa oikein mitään, koska mulla on puhelimesta akku, niin sen takia sitten en mitään kuvannut, mutta ei mitään ihmeellistä siis tehnytkään. Joo, vielä yksi aamu ja sitten on pari vapaata. Ja siis mä tossa, niin kun mä olin ulkona, mä pohdin, että miksi mä en oo kuvannut mitään. Miksi on tuntunut jotenkin niin vaikealle kuvata silloin, kun on töitä? Niin nyt mä vähän niin kuin todistin myöskin itselleni, että myöskin silloin, kun sulla on töitä, niin sä pystyt kuvaamaan. Et joo, no excuses. Mut joo, nyt hypeli yötteli. Tulin kotiin ja käytin koirat ja nyt mä lämmitän ruokaa mikrossa, eilistä makrolootaa. Ja sit mun pitäisi rupeaa laittautuu niin ja vaihtaa vaatteet ja lähteä sit ajeleen kohti Hämeenlinnaa. Sit mä oon siellä sen ajan mitä mä oon ja sit mä menen 7:00 hakemaan Juhon Hämeenlinnasta. Ja sitten me siitä ajellaan sitten kotiin yhdessä. Semmonen päiväplääni. Nyt mä tarvin ruokaa, mä en syy tänään syön oikein mitään. Meikit valmiina. Mun on pakko näyttää teille siis tää oikeesti muodon muutos, ihan jäätävä. Mä olen joskus lökäreissä ja hupparissa ja nyt mä oon täällä fansina juhlavaatteissa. Ei siis mitään ihmeellistä, ihan vaan valkoinen kauluspaita ja siniset farkut. Ei sen kummempaa. Nyt mä alan olla valmiita lähteen. Otin uudet bootsit kaapista ja sit. Maksimissa. Joo, mä vaan kerran sulle, että miten se toimii. Yks kaikkeen. Mikä kauhean ilta. Tai siis no, musta tuntuu, että meidän auto hajosi nyt. Tänne syttyi kaikki mahdolliset vikavalot. Ja sitten toi takarenkaat oli niin kuin jäässä, että ne ei pyörinyt. Niin mä joudun pysähtyä matkalla joku 3 kertaa. Ja sieltä tulee Juho. No niin. Kotiin selvitty. Ja mä en oo ihan varma, että auto ei jäänyt tielle. Auto ei jäänyt tielle. Mä en oo ihan varma, mitä mä kerkesin höpöttää teille ennen kuin Juho tuli. Mutta siinä oli vähän härkyyttiin. Siis autossa paloi kaikki mahdolliset vikavalot. Mä pääsin siihen mäkkärin pihaan. Sitten mä viestelin Juhon kanssa siinä, että mitä mä otan sieltä. Ja sitten me lähdettiin matkaan ja rukoiltiin, että auto kestää kotiin asti. Ja kesti kotiin asti. Joo. Nyt me katsotaan loppuilta jotain sarjaa ja sitten mennään nukkumaan. Moo, täällä on vaan yksi kylmässä. Puppis. Sä et oo täyttä. No mut ne voin tässä, se toinen pakka sen tässä nyt. Mor. Mä en halua lämmintä kokoa. Tarvitsä koko ajan just nyt? No mitä? Tarvitsä koko ajan just nyt? No miksei, jos me katsotaan sitä leffaa. Hyvä. Joo. Mutta nyt mä rupean päättämään tämän vlogin tähän. Palataan ensi vlogilla asiaan, joka on toivottavasti pian.